Tervetuloa kokeisiin! Tässä on yksi jo valmiiksi avattu pullo ja tässä on ihan uusi pullo. Jos laitat mentoksia sisään, niin ravistat, kummasta tulee enemmän kolaa ulos. Siinä. Anna kokein alkaa. Siis ootteko te nyt ihan varulku? Niin. 2. Olisiko, että teekö sä mun hienoinen aina sen? Laita se sisään! Siitä ei tule vaikutusta. Uskotaanko, että tulee vaikutusta vai ei tule vaikutusta? Mä sanon, että tästä ei tule yhtä hyvää kuin tosta toisesta. Okei, sä voit. Avaa korkki ja katsotaan. Ei, avaa korkki. Mä avaan korkin. Siitä ei tule vaikutusta. Nousee. Kuplia! Jee! Ei se ollut niin paha. Sieltä tuli vain kuplia, ei mitään muuta. Okei, nyt. Mä olisiko avaa... Sä oot. Hetki pieni. Ei haittaa. Hei, sulle ei oo... Onks se ihan hyvä idea? Okei, mä en kuvaa sua. Avaa. Hei, tää videon aika loppuu vielä. Vähän. No niin. Noin. Sitten. Vielä minuutti aikaa. Joo. Mä laitan sen nopeasti sitä kiinni. Otan ne nopeasti. Okei. Se vei sinne. Minne? Hei, se on sun tuolla. Laita. Vauva. Noniin, tuli. Mä en ehtinyt surkees. Se tuli mun käteen. Kiitos kun katsoitte. Jee. Ja muistakaa tilata. Mikä se sun kanavan nimi olikaan? Ehe. Ei vaan sun. En mä tiedä. Eikö Ei se se ole kanavaa. Kyllä sillä on. Eikö se oli The Best, mutta ei sillä Ei vaan. Mikä on sun kanavan nimi, Leevi? Mä unohdin. Best Edits. Okei. Leevi.